Tervih teile, hyvät katsojat. Tässä on lähtien minä läkkiöllään programmu Karjalan paikan nimilöitä karjalaisiin sugunimilöihne. Da minä toimittaja Olga Ognjeva. Täällä kertoa jatkamme paginua rajakonnun ympäristön paikan nimis, da selitämme kavainon da Kaugojärven kylien nimet. Kuda rodu kuda sugu rubriikasta ei justamo, kui roitti gettev da kokkien sugunimet. Мен нүт керрал селитиме вагнан карьялайзен райаконнун күлян нимен алгу перен. Райаконду эола айнавы күля кахтын муан эндизел валдзивон раял. Кавайну да калгой ярве вувену тугат кузиса до сечи тосту аллы кирютетун столбован рауган яллес, едых венелы. Дэвэ хэстуэнэн бі колмеса до вотту, нилу лиле пітёза олла рая күлінны. Моллэн бан күлян нимет арбай тутата. Нилюн Юрий лэхтэ мэйчі мэхеди. Pienen ylenchoman kaugoi järven kylän löyvät 5 kilometrin pies rajakonnuspäi. Konzuvidelespäi tulles keski kyläl kienyt oigiele. Äijien toisien karjalaisien kylien jyttyö sevähin vähäsin muutui duotsu kyläksä. Ympäri vuvven kaugoi järves elävä yksi pere. Anna da Leonid Jarošek pensiele piestyy kienytti järille emäntän kodi kylää. Elämä tässä ylen on spokoinen hyvä. Onko dorogat? Onko sähköt, onko puhelin on, joka dieloin on meille tämä. Hyvä on elää. Salminskoissa poseleeniässä aivei predsedaatiel, kun tuloa aivei kysytään kuivuinen laiku. Käyvää kysytään kuivelemme. Kaugojärven kylje ensimmäistä kertoa mainitti Enisjärven viiindeksen veroknigois jo vuvennu 1563. Sit kaugoi järvel vähimmiksi on 454 vuotta. Venäksi sitä tuta nimel kavgazira, karjalaksi sanotaan kaugoi järveksi, libo järveksi. Kyllä on sijoitunnuhe saman nimisen järven rannal. On noko järven muga, se saigi oman nimen. Sanotaan kaugoi järveksi, potomusta on kaugoimoinen, kaugalle järvi. Hyvä järvi, don ei ole mittustu. Vedeimenen ojastu nimitut, yksi ojainen vai lähtö. Mutta yleensä puhtaas vesi on kaugoi. Se on, kuin teille sanoo, kaugelle tai käännelle, käännältä. Katsot vain järve, ei käännältä mukaan liiten, kaugalle on. Mutta silti sanotaan, järven järves, kaugoi järves, ei ole uponnut yhtä henkeä. Minä musta, minun vaavo musta, ei ole uponnut yhtä henkeä uponnut. Järvi on syvä. Mut ei kalat näy, minun valkea vesi. Paikallinen tarina viittaa tämän nimen tällaisen kylän perustajan nimen Kaugoi. Vanha karjalainen, vanha Itämeren suomalainen nimi. Tällainen esikristillinen nimi, joka tunnetaan kaikissa Itämeren suomalaisissa nimijärjestelmissä suomeksi Kauko. Mutta toinenkin mahdollisuus tässä on olemassa. Eli karjalan kielessä sana kaugoi tarkoittaa tällaista jossain kauempana sijaitsevaa paikkaa. Niin mahdollisesti tämä järvikin on tällainen vähän kauempana niistä asutuksista, jotka sijaitsevat tiellä, olivat tärkeimpiä tai sijaitsevat lähempänä Laatokan rantaa. Se on siellä kauempana mantereella oleva paikka. Niin tämä ajatus olisi myöskin mahdollinen tämän nimen takana. Karjalasta löytyy muitakin tällaisia kaukokantaisia paikan nimiä. Esimerkiksi Kaukolampi on Repolan tienoilla, Kaukoiniemi, Seesjärven Särkilahti kylässä, Kaukoirandu tunnetaan Säämäjärven Uhmoilussa. Venäjänkieliseltä alueelta, Torvujen tienoilta tunnetaan Kaugasta. Eli tämä oli loppujen lopuksi tavainen aika suosittu nimikanta, eikä välttämättä asutusten nimissä. Ja juuri tämä kertoisi siitä, että siinä voisi olla tämä viittaus näiden kohteiden sijaintiin, vähän kauempana olevat paikat.
Vahnois kartois on kaksi Kaugojärven kyliä, suuri ja pieni. Nykyi Kaugojärves on kaksi agioa. Tämä oli Chisto Kaugojärvi, a toinen agio, muuten minä sen vain muistan, että me toisen agioksi saivien sanoimme. Tässä oli suurdu kodi, tässä oli kaksi etaajallinen kodi, a nykyi ollaan dačniekat kai. No, muuten ollaan osnoonom kai omat bunukat, потому что олди консул бабалойло да дедалойло га сит мусти тейта сит ай ве тенне тулла ей мене никун ома оме кохти тулла да оми кодизи азо тата кезел олла хайви лапсиен кел те Валера ве вокалам кей кей уна бу джовел го вайдяр ю кей джовел мира вокало ю сай кало кало хауги хауги кюмина хауги. Hela aiku meni, oltiinko tuossa kolhoosa, että riivat tämä rahvas pietti, hyvä oli laiku ennenkin. Rahvas raatti, jälkimmäitä tuli, Venjalastu tuli, Lispromhoosi raatama. Muita meille kyllä selimme, ei ollut lukku, ei kun me taas venjalaiset olti, eli me hyvin kaikin. No, emme kun lukku kepposet verää pietti. Entisä haiga Kaugojärvi oli äijä suurempi. Sanomo sadavuottu takaperin, kyllä oli 2 kilometrin pitkä. Videlespäin rajaselkeä menijän tien mollimpin puolin seisottiin taloit. Niitä oli 34. Rossas oli Chasovnu. Minä vain sen sanon, Rahvastojärvelle on vähempi kuin Kavainos da Konnus. No, minä olen katsonut kirjoja 120 henkeä eli Järvellä. Oli musta. Tää oli köyhempät pellot, maat on pahimpaset kuin Kavainosta Konnus oli ennen. Kaugojärveläiset suodi lisiä tuloidu raja kaupal. Kyllä he oli ihan Venjanda Suomen alkuuda myö Ruotsin rajan tyves, kuda ei vietti vuvennu 1618 Stolbovan rauhan alle kirjoitettu. Kyllä se oli kaksi laukkua. Tässä oli Batskosen talo ja tässä oli, heillä oli lavka. Mut minun baabassani eli kai parkki kiskotti meidän lapsen kun se oli tätä heille daitti sinne no lavka no tinkaa hyönnetti Prosniekku päivin raja kylis pietti jarmankoi Kaugojärvin oma Prosniekku oli videoin Prosniekan jarmankoi pietti juuri tässä kohtas kuzenne oli Batskosen taloi jarmankassa ei myyvä vai Venjalastu tavaroa. Gajuksi kai peiton pilka, kalpitsijat, taritti, ostettavaksi, Suomen puolelta ei tuodu tavaroa. Oman vuitin myöndäisi suodih kuin venäläiset kalpitsijat, mugai Suomen puoliset. Stolbovan rauhan rajan molempin puolin elettiin karjalaiset. Heillä oli yksi kieli, samanmoiset rovot datavat. Lähimmästi omua ja hyviä tuttavua oli Suomen tai venän puolisis karjalaisis kylis. Ennen musteltiin praasniekkoil, minä sanon, Suomessa päikkaa käytiin minun baabo. Suomen tyttölöllä kai plaatja ombeli. Asi kun voin roti, ne kai materiaalat jäädi, sanoo vuotta 3 vai 4 vuotin, että tulla kunta ottamaan. Sitten tultiin hoivokatseessa lapset, toiset vierahat, heilantoille plaatjaset. A muuten ylen hyvin elettiin suomalaisen kello. Mm-hmm. Käytiin. Lähellä oltiin niityt, poikkijoves oli raja. Ja sitten suomalainen niitti toisessa juurassa, meidän mies tässä juurassa. Ja sitten saa tupakoitsemaan, sanoin, että tupakoitsemaan suomalainen. Sitten istuttiin, tupakoittiin, paistiin. Sitten kaas pitkuvakkaan lykettiin poikkijoves. Muka tupakoittiin tai elettiin. Käytiin Manschlas oli kirkko. Sitten meidän otettiin, meille katsoi liinaa kasvoi. Sitten kuvotti sitä liinaa. Sitten sinne viettiin, Suomeen viettiin. Nähtiin ennen rajasotilaisen, nähtiin. Kannetaan, ei sanottu mitään. Kannettiin sinne. Sitten sinne myötiin. Se raha tuli vähän. Paltinaa pandi hymmäri itseasiassa mukaan minulla baabassani, eli panimme yhtään astumaan, mutta ei koske tuossa tilata nimelle. Niin venäläiset eikö suomalaiset. Ennen Suomen voinua Kaugojärvi ympäri oli huutoroa.
Недроиттегес энзиместу моэлман войнуа васте столыпинан море форман айгах. Утро оли хивейле рахвахал, хивине летти рахвас, потому что оли пелдо, оли нитты, вот рахвас кюльветти озра руисту, вот. Ylnetsiä kukoimeen huutor oli kai gretsiu kasvoi. Moinen lämmin oli. Moinen kotvan kasvoi yhteen vuon kylmi, sitä ei ruvettu kasvattamaan. Mutta oma gretsiu oli kai. Oot, kene ei usko. Minä vain sen sanon, että muka leiten oli. Da. Oli. 6 kilometriä oli kasvesmäki, netsi on suureh mäkih päin mennessä. Oli kasvesmäki. Tässä oli 1,5 kilometriä jääköntöllä. Вот. Oli тоже хутор, oli уветкоит бомбитетти войнан айга. Ihan oli уветкоит венелеттей рахвас. Вот. Мост oli. Tai tässä ensi sodas, tai toisessa sodas suomalaiset tulti, тоже бомбитетти meidytää. Oli мост. Kaugojärven хуторойлы, ел ensimmäistä моелман войнуа мутутти элемää рахвас лехикюляс кавайнуспей. Куда он полез маткас раяконнуспе дервен кюлех. Дякон тула менти рахвас кайкин хеланети рахат рахвал что хеле синне пиди менна. Кансу кунту миехет рахвас довни хеле аутта синне коди панна илмай. И ви рахатан нетти хеле. Вот. И рвети да парем беле мэх куин тэ кюляс. Оли раха. И коит менти коит тэ пэ ричитти а синне салветти коит. Kavainoispäin koitotettiin sinne huutoroille. Mutta oli uuttu koti, jääköön tulas oltiin chiisto huvet koit. Viksi tää oltiin pahempaset koit, niille ei riitsitty. Ihan oli huvet koit. Enne vahnas kavainos eletti muon ruovol. Se nykyi kyllä hei jeni kede talveksi. 100 vuotta takaperin kavainos oli 38 taloidu. Kyllä se oli kirikkö, yhtihine venjan kielinen skola Kaugojärvenkel. Vahno, ylen vahno, kyllä vahnempi kuin Kaugojärvi. Tässä oli ylen hyvät maat, mustat maat, potomusta rahvas pietti živat, tää oli näin, mutta sit maat oli hyvät. Kuivia teille sanoa, oli ei taloitu, suuret taloit. Täytyy jälleen voini, kolhoosois, rahvas eletti, oliko parniekkaa pietti, oliko muita ovoshi kasvatetti. Даже Москвас оли олдихмен рахвас на ВДНХ медалил долди суры коди тез оли хукан коди вот тез коз элетти рахвас мерли тез медпункту тез коз алахан пюляз оли лавку даже дялез вони оли лавка долди пюляз тез оли совхоз колхоз оли там на мис кохти пело долди хулен хювет вот рахвас раатти олдихко фермат олдихко лехме фермат олдихко хевот. Kavainossa se oli rajal. Ennen stolbovan rauhan alle kirjuttamista se kuului yhteen suureen konnun kyllä yhteen Manšalan, Grošnoin ja Virdilänkel. Kavainossa piettiin rajakauppua. Tässäkin kylässä oli 2 laukkua. Tässä ei ole niin virstaa tähmennä. Virdilän kylä oli yleensä hyvä, jos suomalaiset selettiin. Meidän rahvas käytiin tänne kirikköön. Jo jälkimmäinen meiltä se ei ollut kirikkö, kirikkö paloi. Mutta sinne käytiin, Suomen kirikkö käytiin. Tai laskettiin rajan raada ja tai vei laskettiin kirikkö rahvastu. Kavain on Suomen puolisen Manšalan kylän yhteinen proisniekko oli Mikulan päivä. Vuodessa oli 2 Mikulaa. Yksi kevät Mikul, toinen talvi Mikul. Kevät Mikulan päivä oli kesäkaupan avondu päivä. Sinne pien Kavainon kylässä pietti Mikulan jarmanku. Siemi oli kuivinilastu mukaan Suomen puolelta ja tuodu tavaroa. Ganoril ei ollut haikuolla yhteensä, ei ollut haikua kisata. Sen tämän nuoret kerevytti yhteen talvi Mikulan päivänä. Sinne pientiä se jo pietti jarmanku. Konsu tänne tuli rahvastu Suomen puolelta, tytöt ja brigat, yhteensä Kavainon tyttölön ja brigoinkiel, käsi käis, kävelti kyllä nagias päin toiseen. Jälkimmäisen kerran yhteinen proisniekko Kavainon ja Manšilan eläjil oli 100 vuotta takaperin, vuonna 1917. Rajakylis Kaugojärves da Kavainos siirici ei matkattu mennyt vuosi suon voinat. 3 kertaa kylät jovutti voinan jalgoih.
kyllä paloi, kyllä bombitettiin, потому что venäläisiltä oli zota doldi. Mutta конечно bombitettiin tai meitäpä oli yleensä bombitettiin, silti paloi kyllä. Puuhiset koit olla aika kuivia ei palannut. Minä en vielä sanonut suomalaisille, että suomalaiset poltettiin. Mutta kyllä oltiin kahteella räävillä oltiin koit. Juras tai toisessa muinen kylä oli suuri. Enempi 200 henkeä oli rahvasto, tai murikko rahvasto oli. Ja sitten jälleen voi niin yhtä takaa jäädä. Minä tässä mustan tässä kylässä yksi mies oli. Kai oltiin akkurahvahat. Yhtellä jälkimiä kienymme kavainon nimeä. Mi voisi olla sen takan? Minä kysyin omille vanhemmille, kova Aino, kova. Aivei minun vaavoi sanoa, että ylenyvä maa oli. Kova Ainoksi sanottiin, kova Aino. Mut. Silti muka sanottiin. Tämä Kavaino tai Kavainin kylä, niin todellakaan ole niin helppo sen selitys, mutta onneksi tällaiset vanhemmat kirjalliset lähteet auttavat ainakin löytää, jos ei lopullisen selityksen, niin väliaikaisen. Koska erästä kartasta 1786 julkaistusta, sillä kartalla oli esitetty raja, sen aikainen Suomen ja Venäjän raja. Ja siinä kartassa tämä nimi on asussa Kavando. Ja tämä panee ajattelemaan, että sen takana voisi olla karjalainen tällainen maastotermi kaivanto. Kaivanto. Tämä i on Kavainossa säilynyt, mutta vähän vaihtanut paikkaansa. Ja ilmeisesti tämä T tai D kavanto, niin se on hävinnyt astevaihtelun mukaan Kavainon tai Kavainin kylään, niin kuin sitä nykyään nimitetään. Eli kaivanto, kaivanne, siis tällainen kaivettu paikka johdossanasta kaivaa, kaivua. Mikä paikka siellä on kaivettu, no sitä kannattaa etsiä. Olemme miettineet, että mahdollisesti se jotenkin liittyy sellaiseen Meloja-nimiseen ojaan, jota on voitu esimerkiksi yrittää vähän laajentaa. Koska tämä nimi viittaa siihen, että sitä on käytetty melomiseen, eli matkoihin, matkattiin veneellä. Ja se virtaa juuri Rajankunnon ja Kavainon välillä. Hozelos Kavainosta Kaugojärves ei kiehu entisen vastaan kuin Kujoimetes, ja kun Savo nousu hos yhtä Zainavos talois kesällä tai talvella, sinne on toivoa, kun rahvas konsu tahto tulla järille tuotan tapokselle. Davahnat kylien nimet vie hetken olla elos. Nykyi tuli kuda rodu, kuda sugu rubriekan aigo. Tezmio pagizemo karjalaisien sugu nimilöin alkuperäis de merkityksis. Täl kertoo opimo vastata kysymyksiin, kudamat työntimien alallinen katsoju Petroskoilainen Lyubov Bugaeva. Inehmisen juuret olla lendieras da sulo suori kylis. Hänel himoittas tiijustua getteev da kokkina sugunimien merkitys. Nämä sugunimet olde hänen dedioil da buobal. Virralliset sugunimet olla aika uusi dielo. Enimet niis roittihes vasta 1900 vuosien allus. Yhteydön lähtietty karjalaisien tuottoloin pravoslavnolois nimis, kudama dolla kirikön kalendaris. Toiset sugunimet on roittu enne vahnallises karjalaises suguloin nimilöis, kudamat ei oldu virrallises käytös. Moiset sugunimet olla ylen interesnoit, silti kun niilöin tagan on vahnu perindö. Pravoslavnolois venäläises nimis roinnot sugunimet sajo olla mieldu kiinnittäjät. Monis kuvastuu venäläisen nimen karjalainen formu. Toichessa mugaja jäl muuttaa nimen, Galgu perästy nimiä ei suoni tuta. Moisi sugunimilöi ollaan kokkina da gettojev. Gettojev, niin, sillähän on karjalainen tällainen vastine höttöne.
Tai sitten höttinen variantti on myöskin tallennettu. Ja näin ollen on lähetettävä tästä karjalaisesta variantista. Ja sen perusteena voi toisaalta olla todellakin ortodoksinen henkilön nimi Fatih, joka olisi karjalaksi höttö. Tai mahdollisesti myöskin hötti. Mutta sitten toinen mahdollisuus. Sitä ei myöskään voidaan sulkea pois. Ja se on se, että siinä piilee tällainen vanha liikanimi, joka johtuisi tällaisesta hötöttäjä verbistä. Ja hötöttäjä tarkoittaa puhua epäselvästi, höpöttää, lörpöttää, änkyttää. Tällaista puhumisen tapaa. Ja tällaisia liikanimiä on useampi olemassa. Mikspäs ei tämä höttö olisi myöskin tällainen. Ja silloin kun puhutaan näistä liikanimistä, niin on otettava huomioon se, että tietenkin siinä vaiheessa kun se syntyy, niin se luonnehtii ihmisen ominaisuutta. Mutta vähitellen sen niin kuin merkitys, sehän hämärtyy. Ihmiselle on tärkeää sen niin kuin identifioiva funktio, että se viittaa tähän sukuun. Se on sukunimen tärkein tehtävä. Ja sen vuoksi nimeä ruvetaan käyttämään vain tällaisena suvun nimenä, eikä enää kukaan oikeastaan kiinnitä huomiota tähän alkuperäiseen haukkuma-nimeen, josta se mahdollisesti on saanut alkunsa. Kokkina sugunimel saa löytyy vähemmiksi kaksi sellitystä. Sillekin voisin periaatteessa ehdottaa tällainen kristillisperäinen juuri, joka palautuu nimeen Konstantin. Konstantin on periaatteessa koka. Ja miksi ei myöskin kokki-variantti? Tällain voidaan vastineeksi ajatella toista nimiä, joka on Piotr, ja joka esiintyy variantissa Pekka, mutta myöskin sitten variantissa Pekki. Niin tässä olisi niin kuin vähän samanlaisia näitä johdoksia ja suffiksia käytetty. Ja se on taas niin kuin tällainen yksi mahdollisuus. Mutta toinen on sitten se, että nimen takana voisi olla tällainen vanha ruotsalaisperäinen sana, joka viittaa keittäjään, ammatiltaan keittäjänä olevaan ihmiseen, jota on voitu käyttää liikanimenä. Ja tämän sukunimi-sanakirjan tekijät olettavat nimenomaan tällaista alkuperää, sukunimelle kokki ja kokkinen, joka on mainittu jo 1500-luvulla Karjalan kannaksella ja sitten vähän myöhemmin 1600-luvulla Savossa. Niin, että tässä olisi tällainen toinen lähtökohta tällä sukunimellä. Yhtelä tarkua loppuvastavustu tiedomiehil ei viole. Sihniškoi pidäy jatkua tutkimuksiin. Tämän kerdaini lähtin minä läkkiöllä programmu lopehtää. Vastavumme uudessa tulien kun jälkimmäisen nynjellään pien. Goetta voine katsoa lähtin minä läkkiöllä programmu televizoras, ga katsoa kosida internetas. Programmat löyvytä Karjalan TVn kodisivuluil, TV lyhyt viivaini Karelia Čökeru, da viestit Karjala joukos Vkontakte, Facebook sociolu verkolois, sago YouTube sivuluil. Goteili ollo, mida tahto kysyttäviä, libo toivotettavua, Elgiä jättäkkiä kirjuttamatta sähköpostoadressiin paikan nimet pochin händäinen Čökeru, libo soittamatta toimituksessa telefonoih 76-43-45 da 76-1-48. Petroskoin linnan koodu on 81-42. Suuret passibot katsondua da kundelendua. Jägiä tervehekse!